matkalla aamiaiselta. Eikö se ollut ottaa hyvä aamiainen taas? Kyllä. Otto teki näiden ravintosuositusten mukaisen kauniin aamiaislautasen. Mulla ja Kaisalla oli semmonen malliesimerkki, miten ei syödä. Niin. Mutta ei se haittaa. Ei se haittaa, se oli hyvää. Nyt ollaan kuitenkin lomalla. Niin mitä sitä turhaa liian terveellisesti elää? Tänne ollaan tultu nauttimaan elämästä, eikä elämään minkään helvetin ravintosuositusten mukaan. Laki. Luuletko, että saat joltain joku papukajamerkki tai mitä sä luulet saavas? Mitä sä luulet saavas tuon noilla sun... mitä sä luulet saavut? Jäljellä olevat hammastahnat. Otto yrittää puristaa itelleen. Mutta meillähän on tässä vielä, meillä on 2 yötä jäljellä. Tuossa pitäisi riittää 3 hengelle. Kyllä tästä riittää helposti. Joo. Ja vielä aamuin ja illoin. Mm. Mutta Otto, kun ei ole niin kokenut maailman matkaa, ei tiennyt vielä, että miten varautua tämmöiseen 8 päivän reissuun. Näytäpä minkä kokoinen toi on. Kolmelle hengelle. 8 päivässä. Ei riitä. Ja siis olisi toi täynnä, kun me tultiin. Oli melkein täynnä, kun me tultiin. Niin, se oli vaan melkein täynnä. Otto, en osata varautua, että... Niin. Mun taktiikka aina on se, että mä otan hammasharjan, koska aina joku ottaa hammastahnan. Mietitään, että haittaisi, jos me kannataan nämä vesipullot silleen näkyvillä ulos. Koska meillähän on aina semmoinen salakuljetusepisodi, kun me tullaan tänne hotelliin tai mihin tahansa täällä. Koska mehän ei saada tuoda omia vesiä tai oma juomia. Ja täältä ei saisi ostettua mistään vettä. Tänne ei silti saa tuoda. Kyllä tätä oikeasti saa, mutta siis me ei saada tuoda näitä vesiä, meidän pitää piilottaa nää. Siis kuinka idioottimais voi olla? Niin nyt me mietitään, että pitäis meidän salakuljettaa nää myös ulos. Jos ne luulee, että me ollaan niinku otettu täältä jostain minibaarista tai jotain, niin nyt mä aion yhdistää tän ja tän. Koska siitä on vähemmän salakuljetettavaa. Mut siis on tää aivan käsittämätön. En mä oon niinku tämmöseen törmännyt missään. Näkään. Ei voi niinku... Me katsot kuuluu meidän sopimukseen, et me ei saa tuoda. Niin totta! Meidän sopimukseen ei kuulu netti. Niin joo. Pidetään hotellia tai wifiä. Niin. Meistä jotenkin tuntuu, että ne on neuvotellut niinku diili, että meille netti ei oo ilmanen. Koska... 3 euroa tuntia. Oliko se, että joku oli kysynyt? Joo. Ja sit se hotellin... Tyyppi oli sanonut, kun se oli sellaan, että miten 5 tähän hotellissa voi kuulua nettihintaan, niin se oli sanonut, että älä minulle valita, että valita sille, että teet sopimukselle täällä. Vitsi. Ne on ollut silleen, joo okei, älkää antako näille ilmasta nettiä. Pistäkää ne maksamaan. Ja me otetaan provikka. Käsittämätön. Niin kuin jokaisesta jutusta yrittää yhtään ylimääräiset. Ihan. Mutta me ei anneta niitä ihan periaatteessa, kun on ruvettu tälleen niin kuin pihistelemään. Niin. Ja näin huonoa palvelua myös. Detour oikeesti. Mulku. That's why they provide goods for those facilities. Our departure, sorry, wait a little bit. Pysähdys. Our departure time is... Nahkaklubilla. Hyvä nimi, Nahkaklubi. Niin tota... Mä tässä taas on joku muoti näytössä. Vai täällä, mikä no, täällä? Mä... Kaunissa luonnonlaaksossa. 1,5 tuntia täällä. Ja sitten semmoisessa hitoeppisessä niin kuin luontopaikassa 15 minuuttia. Eli aika hyvä. Aika hyvin niin kuin, tää ajankäyttö. Maailmassa. Nahkaklubi. Sori. Tässä näkyy nahkaklubi. Meillä on 1,5 tuntia aikaa. Mikä me unohdettiin sanoa, niin täältä ei ole ulos Me ollaan
Me ollaan täällä loukussa. Me ollaan kävelty täällä ympäriinsä, mutta missään ei ole ulos niin kuin tietä. Ja me ei voida paeta. Niin. Me ollaan tuomittu. Me ollaan tuomittu. Mä en tiedä, mitä me voidaan tehdä. Koska ei meillä ole rahaa eikä halua ostaa näitä tuotteita. Varsinkaan Kaisa. Mistäkin se on? Kyllä, mikä on Kaisa? Niin. Kakkoskerroksessa ja Otto on löytänyt uloskäynnin ja siellä ei kuulemma ollut edes aseistettuja vartijoita. Tässä tehdään niitä me niin. Eli mennäis me sitten sinne vai? Me etettiin ihan sikakaua tätä, tai siis me kuljettiin tätä sokkeloista reittiä ja me löydettiin sisään, eikö siis uloskäynti ja yllätys, täältä löytyy tämmönen. Kauppa. Ei ollutkaan. Mä tiedän, että ne aseistetut vartijat ottaa siinä oikein uloskäynnin kohdalla jossain. Nää on kyllä suunnitellut oikeesti niin hyvin nämä jutut, että yrittää päästä näistä paikoista, niin aina... Hi, thanks. Ne yrittää... You can look in those Zooms model bags. Ja millainen kokemus oli? Tämä oli se, mitä otin. Tämä oli yllättävän helppo. Tämä oli jotenkin ajattelin, että olisi paljon pidempi. Mä luulin, että on... Mikä? Mennään siihen. Mulla ei ole rahaa mukaan. Ja siis mä luulin kanssa, että tämä on paljon vaikeampi. Mäkin ajattelin, mutta ne ei kiinnostunut meistä ollenkaan, kun näyttää, että ei enää potentiaalisia. Niin, kun mä olin, näki varmaan, kun mä olin kiinnostuneempi kuvaamaan lattiaa. Ja otan slaavikyykkyä. Ja sitten, no niin, helvettiä. Sitten totta kai, tuossa lopussa oli matka muistomyymälä. Mikä muuta, mitä muutakaan sanoisi. Just kun mä ajattelin, että me ollaan selvitty, niin sitten me tultiin tonne, että eikä uusi este. Ja ne ei ollut niin aggressiivisia kuin mä odotin. Niin, mä oletin, että niitä tulee paljon silleen... Hanakammi sanoi, että ota tätä. Mutta ehkä me vaikutettiin niin köyhiltä. Niin, jep, voi olla. Otto tuli vihaseksi. Mä en ole nähnyt Otton kohtelevan ketään noin tylysti kuin äsken. Se kysyttiin, että paljon toi... Kaisa kysyi, että onko toi 3 liiraa. Se sanoi, että joo, 3 liiraa. Niin. Sitten me maksimme, että otetaan nää kahvit. Soitakin sillä 3 euroa. 3 euroa vittu, kun lukiks siinä kohdassa. Niin, siinä oli niinku semmonen euron ja liiran niin. Yhdistelmä silleen. Et se voi, niin. Se voi haluessa vaihtaa siitä aika taitavaa. Niin. Miksei meillä on ollut saman verran aikaa niissä luontopaikoissa? 1,5 tuntia. Kysy, tää on luontopaikka. Tää on nyt näitä maisemia. Tai siellä sisällä se nahkakauppa. Olikin mun mielestä tää reissu parasta. Do you want me to be fancified the whole situation? You know, you can just tell the good and bad sides. Bad side. I think the best trip of the... I mean, best things of this trip is the price. Yeah. The way we get the deal, you know, the hotels are good. And the good thing about that, we could go different places with the buses, which was very nice. Yeah. And the bad thing about this, that the tour guides could be more friendly and more polite. The customer service could be more friendly as well. And then also we spent lots of unnecessary times on the shops that we could have avoided, and we could spend more time in the natures. Yeah. If we really have to rate this trip, nature-wise, it's one of the very beautiful places in the world. But I would say overall the trip is quite good. And if I were asked, would I recommend to other people for this trip, I would definitely do that. Yeah. Me ollaan 1,5 tuntia otetaan ihme nahkaklubilla. Koko meidän ryhmä, siis kukaan ei tainnut ostaa mitään tuolta. Niin, eikä näyttää. Joo. Kaikki istuu täällä nyt vaan. Kaikki istuu täällä tylsistyneinä odottaa, että milloin me mennään. Täällä ei ole sitten mikään kiire. Kaikilla on aika 1,5 tuntia odottaa tylsistyneinä. Mutta ei bussiin saa mennä. Mun mielestä siellä voi hengata, kun tämmönen kaunis. Kyllä meidän pitää olla tässä ulkona, koska sitten me joudutaan ehkä kuluttamaan vähän meidän rahaa, joka on niin turhaa.
Joo, tosiaan seuraavaksi mennään kultakauppaan. Ja Otto ostaa koko kaupan tyhjäksi. Joo. Otto tekee ennätyksen. Se saa varmaan 90% alennuksen. Joo, joo. 10 tonnin kulta tuo tonnilla. No niin, kaikki ystävät Suomessa, mä tuon teille läjäpäin kultaa ja timantteja. Small because this is only for our house, for reparation or for quickly ordering. Because our fabric is in Istanbul, for many products we need more bigger place. The sapphire, the blue one, and the ruby, the red one. They are only 4 pieces. Rest is semi-precious stones. Toi toinen opas kertoi hyvin sen, silleen suoraan, ei niinku mitään semmoista kiertelyä, että tosiaan niin, näin halvat reissut on mahdollisia vaan sen takia, että nämä on sponsoroinut silleen nämä timanttiliikkeet ja nahkaliike ja kaikki nämä muut, niin ne on tämän reissun sponsoreina, niin sen takia ne on niin halpoja. Näissä on aina jotain infoa aluksi ja sit niin saa ostaa jos haluu. Ei oo kauheasti täällä kukaan kuitenkaan ostanut. Ollaan menty ulos. Hyvä juttu, että toi toinen opas, toi kivempi opas, sanoi kuitenkin tollei suoraan asioita. Mm. Ja silleen niinku mukavalla tavalla. Toi toinen vähän yrittää silleen peitellä niin. Ei kerro koko totuutta. Niin tuli mieleen se, että kun afrikkalaiset työntekijät hän ei saa kauheasti mitään siitä ja ne lähetetään sitten eri paikkoihin leikattavaksi noi timantit. Ja Antwerpen on kuulemma se niin kuin maailman ykköspaikka. Ja siinä leikkausvaiheessa no se varmaan aika moninkertaisesti nousee se hinta siinä kohtaa, mutta en mä tiedä, en mä mitään jallokivillä tee, ne on vaan kiviä loppujen lopuksi. Tää on ihan kiva paikka mihin me ollaan tultu. Paljon täällä on sun lämmintä, kerro kameralle. Täällä on tosi paljon lämmintä. Ainakin 50. Ainakin 50. Mä lopetin laskemisen siinä 20 jälkeen. Mä lopetin sen kahden kohdalla. Mä lasin 1, 2, 50 ehkä. Eli tosi lämmintä. Ja toivottavasti ruokakin on hyvää. Löydettiin ranta, wow. Älä. Oota, mä käyn koskemaan tätä vettä. Joo. Vihdoinkin päästiin tänne. Meri! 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 Ihan. Mä koskin sitä. Hello. Siinä on joku oma juttu näköjään. Se on kuolemassa tai jotain, kun se uii tolleen. En tiiä. Yleensä ne kelluu tolleen pinnassa, kun ne uii tai... En tiiä. Tässä me saadaan syöttää noit paloja. Shit! Holy shit! Se vaan hyökkäs sieltä. Fine. They don't move, like... No, they move. But they just like... No, just they're focused on something, I don't know. Meillä oli joskus noit kaloja, ne on tehty. Tuolla on jotain... Noja noita. Mitä ne on rauskii? Se tuli ihan läheltä. Piti se ihme ääntä, mä ehkä kuvaa. Thank you.
isot silmät. Ne on massiiviset. Mä en suomannut tätä. Tää on kyllä superhieno paikka. Tuolla ne hait vaan suivaa tuolla. Joku tyyppi, mä en tee ruokkeiks toi noita kaloja vai mitä se duunaa? Se siivoo tota allast. Pitäisikö semmonen kattokaa? Niin se vaan siivoo kalan kakkaa. Kattoo tuot vihaisesti. Tää? Oh shit. Bussi lähtee 4 minuutin päästä. Kello on nyt 4 vaille. Kyllä mä oon kaikille noille. Toi on sille meidän suosikille. Se on Kiinan 1 sentti. Tänä oli myös viimeinen kerta, kun nähtiin tää toinen opas. Ja me annettiin tippejä. Paljonko sä annoit otta tippiä? Mä annoin about 4 euroa kuskille. Mä annoin 2 euroa kuskille. Mä ajattelin silleen, niin kuin, että ei, että mä haluan antaa sille toiselle oppaalle haluan antaa rahaa. Mä sanoin, että ei, mä haluan, että tulee eri kuoret. Mutta vittu, mitä mä teen. Mä en tänä kaikki nyt tähän samaan, kun mä haluan, että se jää ilman se toinen biisi. Joo. Mä laitoin, eli paljon sä laitoit? Yhteensä. Niin. Tai siis siihen toisen kuoreen. 9 euroa suunnilleen. 9? Oho. Mä haluan, että se toinen. Oho. No mä laitoin 2 euroa siis kuskille ja sit mä laitoin semmosia pikkuhiluja siihen oppaille, koska me ollaan maksettu niin paljon ylimääräistä, niin kuin tosi paljon. Niin mä ajattelin, että oikeesti vielä päälle noi tipit, niin en suostu. Mulla on niin huijattu olla oikeesti täällä, vaikka mä luin tosi hyvin kaikki foorumipostaukset ja Oton tyttöystävä kertoi tästä reissusta ja ties, että niitä tulee niitä ylimääräisiä sieltä täältä, mutta jotenkin silti se pääsi yllättämään, vähän niin kuin talviautoilijat. Niin se tietää, mitä tulee tapahtua ja silti se vaan tulee niin kuin silti, joo. Se vaan yllättää hän täysin, vaan että ei jumalauta. Että semmosia niin, joka päivä tuli semmosia pieniä yllätyksiä, että mä olin lopulta, että okei, että en mä, ei tää ollut semmoista palvelua, että mä haluaisin maksaa mitään ylimääräistä tippiä. Huomenna meillä on ihan vapaa päivä. Me saadaan tehdä ihan mitä me halutaan. Se on outoa, koska tuntuu, että me oltaisiin oltu jotain vankeja tai koululaisia, jotka on niin kuin tosi huonolla koulureissulla. Niin siis tää ajankäyttö on täällä vähän mennyt pieleen, koska me ollaan oltu jossain luontokohteessa niin vähän aikaa verrattuna sit johonkin näihin kauppoihin, missä ollaan haluttu, että me ostetaan jotain, että joku 1,5 tuntia. Kuntaliikkeessä, sitten jossain, missä niinku on, hei, meille sanotaan, että me mennään teet nahkatehtaalle. Ei siellä näytetty mitään, että miten nahka valmistetaan, vaan tuli joku muotishow. Ja sitten yhtäkkiä me heitettiin myymälään sinne, keskelle myymälään, josta ei ollut uloskäyntiä. Siis, joo, ne on sponsoreita, joiden avulla näin halpa reissu on mahdollista, mutta olisi ollut kiva, että sitten oltaisiin päästy olemaan myös niissä luontokohteissa niinku kauemmin. Mm. Et nyt se oli silleen, että me juostiin nämä luontokohteet läpi, kun oltiin Kappadokiassa siinä tosi uniikissa maisemassa. Mutta sit tämmöisissä paikoissa täällä Antaliassa ja Kappadokiassa, missä myydään jotain, niin näissä joudutaan viettää sitten ihan tosi paljon aikaa. Yeah. On kaikki maailman aika. Tänään tyyppi tehti jopa 1,5 tuntia istuskelee ja oottelee, että milloin lähdetään seuraavaan paikkaan. Niin se on mun mielestä uskomaton, että miettii, että ollaanko me tultu tänne katsoa Turkin niin kuin luontoa, näitä maisemia, mitä Kappadokiassa on, vai ollaanko me tultu tänne ostaa kultaa ja jotain nahkatuotteita. Me ollaan tullut tukemaan näitä niin kuin turismia, tämmöistä myyntiä, sitä me ollaan tänne tullut tukemaan. Näköjään. Me ei tultu näköjään tänne niin kuin katsoa vitu eeppisiä paikkoja, vaan me tultiin tänne niin kuin tukemaan paikallisia huijareita. Yeah. Ei nyt huijareita, toi oli ehkä vähän liioittelua, mutta niin, no mut jos sanotaan oikeesti, niin huijareita. Huijareita. Ei siitä mihinkään pääse. Mut on ollut siis tähän mennessä kyllä ihan silti silleen ihan osittain hyvä. Osittain hyvä reissu.
okei. Samanlaisille kiertomatkalle mä en tulisi enää ikinä. Mä en tule ikinä enää kiertomatkalle. Jos joku muu järjestäisi, niin ehkä joskus jollekin kiertomatkalle, mutta ei, niinku, ei mitään tällaista. Jos olisi se toinen opas, se mukava. Se oli, joo. Ei sitä suomenkielistä opasta. Se oli kyllä. Ja okei. Jos mä en maksaisi mistään ylimääräisestä ja mä tietäisin, miten pystyisi kiertämään nämä ylimääräiset maksujutut ja tämmöiset. Se olisi silloin niin halpaa, että mä voisin kyllä oikeasti tulla uudelleen, mutta se on niin työlästä tavallaan. Niin jo, ja niin jo. Se kohtelu oppailta on niin kuulemma semmoista niin erilaista verrattuna niihin, ketkä on maksanut enemmän, mikä on vähän ärsyttävää. Ne kohtelee eri tavalla, riippuen siitä paljon sä oot maksanut kaikkea ylimääräistä. Ja sitten me kuultiin, että toisessa ryhmässä niin suomalaiset turistit oli ruvennut valittamaan siitä, niin haukkunut vapaamatkustajiksi näitä, tai niin ajatellut, että ne on vapaamatkustajia, kun siellä on porukka, jotka maksaa vaan sen niin lento tai sen ihan perushinnan, ei mitään paketteja. Ne on maksanut siitä. Ne on maksanut kuljetukset. Ne on maksanut niistä, ei ne on maksanut. Tämä on se, ehkä muita tyyppejä on pusetettu. Ihmisiä vaan vituttaa se, että niitä on pusetettu, ja nämä toiset ei ole selvinnyt halvemmalla. Vituttaa olla se idiootti. Ja tänään mä laskin niin kuin vähän silleen mielessäni, että mitä mä olen joutunut maksamaan vähän niin kuin semmoista pelkästä ilmasta, sellaista mikä menee nyt ihan turhaan, niin semmoiset varmaan puolet tämän matkahinnasta kaikkea, mitä mä oon laittanut, on semmoista ihan niin kuin turhaa paskaa. Pelkästään kuuma ilmapallolento, sä laitoit 100 enemmän kuin minä ja Kaisa. Niin, eihän niin kuin... Ei, kun niin joo, puolet enemmän. Puolet enemmän. Tänään oli vähän väsyttävä päivä, kierreltiin noita kaikkia paikkoja. Kaupungissa oli kiva kiertää, mutta kiva, että tämä niinku virallinen osuus on ohi, että ei olla enää kiertämässä näiden oppaiden kanssa joka mahdolliseen paikkaan, että saadaan nyt itse päättää huomenna kokonaan, että mitä tehdään ja ei tarvi ihan niin aikaisin herätä. Joo, hyvää yötä. Hyvää huomenta.